tytöt, jotka oli just syntynyt samana vuonna, kun teillä oli ensimmäinen keikka, niin keski kysymään, että mikä on pahinta, mitä teitte kouluaikana tässä koulussa? Me oltiin aika kilttejä poikia, täytyy sanoa. Että me osattiin kyllä ehkä yllättää kanssaoppilaat ja opettajatkin aina välillä. Mutta lähinnä ne tuhot ja tihutyöt kohdistuivat itseemme. Että me laitettiin mitä kummallisimpia hiuksia. Mulla Eero leikkeli itselleen yksi päivä kaljun ja vaikka mitä. Se oli aika sellaista huoletonta. Oliko tämä pahinta? No en mä tiedä, ehkä sekin oli aika paha, että me soitettiin rockibändissä ja niin kuin haluttiin esiintyä ja sellaista. Se oli varmaan niin kuin monen moporassaajan mielestä aika niin kuin jotenkin väärin tai sille, että jos on joku vihreäksi värjätty tukka ja jossain lavalla hyppii, niin tietysti moni edelleenkin ajattelee niin, että se on ihan väärin, että Suomessa kuuluu vaan hypätä pituutta ja rassata mopoja ja pelata futista. Lintsasitteko te edes bändin takia? No joo, varmaan joskus, mutta joku kumma siinä oli, että me saatiin aika hyvä semmoinen yhteishenki meidän luokkaan, että nautiskeltiin koulussa olemisesta. Muistan tämän ja monesti istuttiin tuossa ekassa rivissä ja no niin, opettaja, anna palaa siis asenteella, että nyt saat opettaa meitä, että tässä ollaan. Ja oli sellainen positiivinen meininki. Kenelle tässä koulussa kuuluu suurin kiitos, jos ajattelee, mitä tällä hetkellä teet? No varmaan niin kuin osa kiitos kuuluu just vanhoille luokkakavereille, silloisille, joiden kanssa niin kuin elettiin tärkeät vuodet kimpassa. Ja monet niistä oli myös meidän ala-asteella samaan aikaan koulussa. Ja ne oli läheisimpiä ystäviä koulussa ja sitä kautta rakentui se nuori ihminen siitä. Onko sun mielestä jotain merkitystä koululle siinä, mitä teet nykyään? No totta kai, mehän tavattiin täällä koulussa siis näiden bändikaverien kanssa ja onhan se aika erikoista, että me niin kuin edelleenkin tehdään tätä samaa juttua, mikä 15 vuotta sitten aloitettiin. Aika harva ihminen varmaan tekee samanlaista duunia kuin mitä teki 15-vuotiaana. Kyllä, työharjoittelussa.